Tervetuloa seuraamaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Minun nimeni on Maarit von Frick ja toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa vastaavana työterveyspsykologina. Aiheenamme tänään on työn merkitys ja motivaatio. Ja vieraanani on Anni Hallila, Head of People and Culture yrityksestä Framery. Tervetuloa Anni. Kiitos. Saako heti tähän kärkeen tehdä aika semmoisen henkilökohtaisen kysymyksen? Anna mennä vaan. Milloin sinun työurallasi on ollut hetki, jolloin työmotivaatio on ollut kaikkein eniten kateissa? No, se on ollut varmaan noin 6 vuotta sitten. Ja mä olin palaamassa silloin toiselta äitiyslomalta takaisin töihin. Ja se motivaation haastaminen ei johtunut ehkä niistä perinteisistä tekijöistä, että ei ollut kyse siitä, että ei olisi saanut tarpeeksi haastetta tai että joku olisi mikromanageerannut tai jotain muuta sellaista, vaan siellä tultiin niin kuin enemmän sinne niin kuin osaamisen niin kuin äärelle oikeastaan. Eli mä olin tosiaan palaamassa toiselta äitiyslomalta ja mä olin tulossa uuteen rooliin. Mm. Ja mä olin sen lisäksi muuttanut Helsingissä Tampereelle ja kaiken kaikkiaan uudet järjestelyt koko niin kuin perhe-elämässäkin oli kyseessä siinä, kun rupesi sitten pendelöimään Tampereelta Helsinkiin. Tämä rooli, mihin mä palasin, oli tämmöinen Human Capital and Diversity Leadin rooli. Kyseessä oli kehittämisrooli. Ja vaikka aihe oli superinspiroiva ja odotin innolla, että pääsen tekemään niitä hommia, ja se oli just se tavallaan seuraava steppi, mitä halusikin oppia ja lähteä tekemään omalla uralla, niin sitten käytäntö kuitenkin, kun palas ja otti uuden roolin haltuunsa, niin aika nopeasti tuli tämmöinen huijarisyndrooma-fiilis, että ei hyvänä aikaa, että enhän mä tätä osaa, että ei mulla ole tarvittavia tietotaitoja, että mä pääsen tässä eteenpäin, että kohta ne huomaa, että en mä oikeasti mitään tiedä ja pysty tämmöistä tonttia ottamaan haltuuni. Niin. Ja siinä rupesi tosi vahvasti niin kuin motivaatio laskea nimenomaan sen takia, että tuli semmoinen olo, että en mä vaan niin kuin selviydy näistä, että ei mulla ole tarvittavaa tietotaitoa, että oli aiheena tosi uusia, tuli valtavia isoja hankkeita ja tuntui, että nyt sutii paikalla eikä pääse oikein vauhtiin ollenkaan. Ja se vaikutti kyllä aika niin kuin voimakkaasti motivaatio. Silloin on etsinyt niin kuin ehkä eniten omalla uralla niin itseään kuin tapaa tehdä, tapaa niin kuin olla osa yhteisöä, koska se oli myös hyvin itsenäinen rooli, että mulla ei ollut tiimiä ollenkaan Suomessa, että mun kollegat oli muualla maailmalla sitten. Siinä kyllä niin kuin paini tosissaan motivaation kanssa. Miten pääsit eteenpäin tästä tilanteesta? Kyllä se oli oikeastaan niin kuin sit kuitenkin ne kollegat. Että tavallaan se, että vaikka itsellä oli semmoinen fiilis, että tästä ei tule mitään ja mä en pääse eteenpäin ja mä en osaa tätä hommaa, niin se luotto ympärillä kuitenkin tuntui olevan paikallansa. Että kollegat luotti ja omat niin kuin, esimies luotti ja sä oot kyllä se siitä ja sä oot just oikein tähän rooliin ja anna mennä vaan. Ja kun lähdet tekemään, niin kyllä se sieltä tulee ja sit yritti niin kuin pitää itselleensä kannustuspuheita, että kyllä se varmaan sieltä taas nousee ja tulee se niin tekemisen meininki, että kyllä se kollegoiden kautta sitten tuli. Ja toisaalta, kun siellä pohjalla oli niin voimakas niin kuin intohimo niitä aiheita kohtaan ja halu tehdä niin kuin asioita hyvin ja tehdä merkityksellisiä juttuja, niin sitten se lähti pikkuhiljaa sieltä niin kuin löytymään se syke ja vire taas. Joo. Okei, eli siinä oli vähän omaa ja vähän niin kuin ympäristön kannustusta sitten, joo, että se löytyi taas pikkuhiljaa. Joo. Mitä yleisesti ajattelet työmotivaatiosta? Kuinka tärkeää se on työntekijöille? Tosi tärkeää. Mä uskon, että jokainen haluaa kuitenkin niin kuin tehdä työnsä hyvin ja tulla töihin hyvillä fiiliksillä. Ja tavallaan niin kuin sitä kautta, että jos sitä motivaatiota ei ole, tai jos siellä on jonkunnäköisiä stipluja, niin se alkaa aika nopeasti kyllä vaikuttaa siihen työtekemiseenkin sitten. Et siinä tulee kyllä tosi tärkeäseen asemaan sitten se, että miten pystyy itseään auttamaan niissä tilanteissa ja löytää takaisin sitä työmotivaatiota. Ja sitten toisaalta, miten kollegat pystyy siinä sparraamaan ja millaisia väyliä organisaatio pystyy sitten niin kuin tavallaan avaamaan ja niin kuin näyttämään, jotta se motivaatio löytyy sitten taas. Niin, kenen vastuulla se oikeastaan on se työmotivaatio? Pohjimmiltaan. Kyllä mä koen, että pohjimmiltaan se on niin kuin jokaisen yksilön vastuulla, että kukaan ei voi niin kuin lusikalla tulla antamaan ei onnellisuutta tai merkityksellisyyttä eikä työmotivaatiota. Niin. Että kyllä se täytyy niin kuin itsestä löytyä ja miettiä, että mikä mulle on tärkeää ja miksi mun rooli on tärkeä ja mikä merkitys sillä on. Että kyllä se sieltä niin kuin kumpuaa tosi voimakkaasti, mutta sitten siihenkin, niin kuin, että vaikka itsellä olisi kuinka hyvä motivaatio, jos yritys ei tarjoa väyliä sen toteutumiselle,
ja niin kuin ruoki sitä motivaatiota, niin kyllä se sitten saattaa alkaa himmailemaan. Mm. Että kyllä mä koen, että vaikka se lähtee itsestä, niin siinä on iso rooli myös kollegoilla, esimiehellä ja koko organisaatiolla nimenomaan mahdollistajana. Niin, varmasti se, että jos ei koskaan kerro sitä, että oma työmotivaatio on alhainen, niin sitähän ei välttämättä heti näy päälle. Toki se voi näkyä työsuorituksessa, mutta itse kanssa näen niin, että tietenkin se oma vastuu ja sen ikään kuin tuominen esiin on tosi tärkeä. Mutta mitä käytännössä sitten esimerkiksi esimies tai henkilöstöhallinto voi tehdä sitten sellaisen ihmisen hyväksi, joka kokee, että nyt ei ehkä ole jo ihan oikeassa tehtävässä tai muulla tavoin motivaatio on kärsinyt? Ehkä se lähtee siltä kulttuurista, että jos organisaation kulttuuri on avoin ja keskusteleva, niin silloin se tarjoaa jo väylän sille, että työntekijä uskaltaa itse sanoa, että hei, että nyt jotain on pielessä. Että on sitten ne tehtävät, että kokee, että haluaa lisää vastuuta tai kokee, että ei löydä sitä väylää vaikka oman luovuuden käyttämisellä tai jotain muuta. Että se kulttuuri tukee semmoista keskustelua niin kuin lähtökohtaisesti. Sitten toisaalta, että esimies on tarpeeksi lähellä, eikä tarvitse olla fyysisesti tarpeeksi lähellä, mutta tuntee tarpeeksi hyvin oman tiiminsä, jotta tunnistaa ne vahvuudet, osaa ohjata niiden pohjalta eteenpäin, tarjota ja ruokkia sitä motivaatiota. Että se esimiehen tavallaan tiimin tuntemus ja ymmärrys niistä vahvuuksista niin on aika isossa asemassa myöskin. Ja HR ehkä sitten luo niitä niin kuin struktuureja ja sitä niin kuin, alustaa ikään kuin, niin. jotta niin kuin esimies voi toimia parhaalla mahdollisella tavalla omassa roolissaan, jotta työntekijä voi toimia parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten tarjota niin koulutusta, kehitystä kuin, niin kuin sitten ruokkia sitä motivaatiota on se sitten niin kuin, nimenomaan niin kuin uusien roolien löytämisellä tai mikä se kenellekin on sitä ajankohtaista uralla. Niin, toi kuulostaa tosi hienolta, tosi niin kuin tärkeitä pointteja nostit esiin. Varmaan moni asia niistä liittyy tähän psykologiseen turvallisuuteen, mistä kanssa on viime aikoina paljon puhuttu, mutta toki sen kasvattaminen tai kehittäminen ei ole ihan yksinkertaista sitten kulttuurissa, mutta teillä Framerilla varmasti, niin kun on niin kuin tuore kasvuyritys, niin ehkä näitä asioita on mahdollisesti helpompi vielä sitten kehittää. Miten koet? Joo, toki niin kuin kasvu tarjoaa myös niin kuin haasteita siinä mielessä, että jos joka vuosi tulee 100 uutta työntekijää, että meillä on nyt noin 350 työntekijää, viime vuonna rekrytoitiin 100 uutta työntekijää, niin 100, että ne saadaan integroitua nopeasti osaksi sitä olemassa olevaa kulttuuria. Ja toisaalta, ettei olla liian jäykkiä, että saadaan se kulttuuri muuttuakin sen mukaan, kun tulee uusia ihmisiä ja tuo uusia värisävyjä siihen. Niin. Mutta miten pitää kiinni niistä perustavanlaatuisista kulttuurin osista, mitkä tekee Framerista Framerin. Niin. Että tavallaan just kun puhuttiin äsken siitä motivaatiosta ja kenen vastuulla ja miten voidaan tukea, niin esimerkiksi meillä tosi oleellinen osa meidän kulttuuria on niin kuin hallittu kaos ja se, että me halutaan luoda kontekstia mieluummin kuin kontrollia. Joo. Ja meillä se tavallaan lähtee siitä, että niin kuin sen sijaan, että kontrolloidaan, luodaan prosesseja ja luodaan kaikkein tiukat säännöt ja jokaisen asian löytyy meidän Wikistä vaikka tiukka ohjeistus, niin enemmän luotetaan siihen, että kun me kerrotaan, että mitä me ollaan tekemässä ja miksi me ollaan tekemässä, joo, niin kyllä jokainen osaa tehdä oikeita päätöksiä sen perusteella, eikä tarvitse kontrolloida, niin, eikä tarvitse niin kuin ohjeistaa liian tiukasti. Niin, kuulostaa ihan super hienolta. Joo. Olet myös kertonut, että tämmöinen termi kuin onnellisuus on teidän yrityksessä, joo, sellainen niin kuin arvo sinänsä. Kertoisitko siitä pikkasen lisää? Joo, oikeastaan se on koko syy, miksi Framer on olemassa. Mm. Eli tavallaan me ajatellaan niin, että jos me voidaan omalta osaltamme auttaa meidän asiakkaita olemaan pikkusen verran lisää onnellisia työelämässä, niin silloin me tehdään oma tehtävämme tosi hyvin. Ja se lähtee siitä, että työpaikoilla, kun nykyään aika paljon avokonttoreita, niin melu on yksi tekijä, mikä vaikuttaa ihan suoraan siihen fiilikseen, mikä on siitä, että saanko keskityttyä työhön ja pystynkö tekemään tehtäväni parhaalla mahdollisella tavalla. Ja jos me voidaan meidän ääniedustajilla tiloilla luoda se, että pystyy keskittymään, pystyy niin kuin viemään asioita keskittyen eteenpäin ja toisaalta, että luottamukselliset asiat säilyy luottamuksellisina siellä kopin sisällä sitten, niin sen seurauksena on mahdollista, että meidän asiakkaat on taas piirun verran onnellisempia. Joo, toi on mun mielestä ihanasti keksitty tai ihana niin kuin missio tietyllä tapaa, joka tietenkin mahdollistaa myöskin varmasti niin kuin liiketoiminnan laajentamisenkin moneen suuntaan. Joo. Ja vähän tulee mieleen se
klassikko, että mitä teet, että hakkaatko kiveä vai teetkö katedraalia, niin semmoinenkin tulee. Miten sitten tuo työn merkityksellisyys, mitä ajatuksia sinussa se herättää? Mä koen, että vaikkei sitä aktiivisesti kaikki ehkä mietikään, että onko mun työ merkityksellistä, niin kyllä se siellä sisällä on rakennettuna kaikille. Että kaikilla on niin jotenkin perustavanlaatuinen tarve tulla kuulluksi ja nähdyksi ja tehdä niin merkityksellisiä asioita. Että kyllä se kaikille on osa sitä omaa työmotivaatiota. Että jos ei koe omaa työtä merkitykselliseksi tai että sillä, mitä mä teen päivittäin, ei, kukaan ei huomaa sitä sille mitään merkitystä, niin kyllä se vaikuttaa siihen kokonaisuudessa, siihen fiilikseen, että onko mun elämä hyvää vai eikö mun elämä ole hyvää ja onko mä tyytyväinen siihen kokonaisuudessa. Niin, kyllä. Tässä mennään ihan semmoisiin psykologisiin perustarpeisiin. Kyllä. Ja itse kanssa ajattelen niin, että ei ole työtä, joka ei olisi merkityksellinen. Että sanoisin, että markkinatalous kyllä pitää siitä huolen, että semmoisia turhia töitä ei ole. Että se on se, että just miten se niinku itse kokee ja mikä on se oma asenne siihen. Just näin. Mitä neuvoisit henkilölle, joka kokee, että se työ ei ole merkityksellistä, se mitä itse tekee? Kyllä mä lähtisin ehkä itse miettimään ensin, että miksi mä koen, että se on merkityksellistä. Että lähtisi taas niin kuin tavallaan sieltä itsestänsä, että jos mä en tunne, että mun työllä on merkitystä, niin on todennäköistä, että ehkä kaveri vieressä ei myöskään sitten näe sitä niin kuin arvostusta myöskään. Että kyllä se täytyy lähteä, että mä itse tunnen, että tämä työ on merkityksellistä. Ja jos ei se ole selvä, niin lähtisin ehkä sparailemaan jonkun työkaverin tai esimiehen kanssa, että mitä sillä on väliä, mitä mä teen. Et jos mä en tulekaan huomenna töihin, mitä jää tekemättä ja mitä sen seurauksena tapahtuu. Et kyllä sieltä jokaiselta löytyy kuitenkin ne ihan selvät ketjut, että miksi se tehtävä on olemassa ja sitä kautta, miksi juuri sinun työ on tosi tärkeää tässä yrityksessä. Me joskus mietittiin Framerillä, että olisi tosi makeata piirtää semmoinen kartta, ikään kuin, että jossa joka ikinen työntekijä näkyy, että mikä on se palanen, mikä rakentuu jokaisen työstä, jonka seurauksena me viedään sitä onnellisuutta maailmalle, joka auttaisi ehkä jokaista hahmottaa vielä paremmin se, että jos me sanotaan, että asiakastyytyväisyys on tosi tärkeää, niin miten mä vaikutan HR:ssä joka päivä asiakastyytyväisyyteen, rekrytoimalla huipputyyppejä, pitämällä huolta siitä, että ne saa tarvittavaa koulutusta ja kehitystä, jotta ne voi taas tuottaa asiakkaalle lisää onnellisuutta, niin tavallaan auttaa löytämään niitä polkuja, että mikä se oman työn vaikutus on. Joo. Mites teillä on erilaisia henkilöstöryhmiä? Miten niin kun näet, että miten tämä merkityksellisyysasia on niin kun eri henkilöstöryhmillä? Onko sillä merkitystä? Onko merkitystä merkityksellisyydellä eri henkilöstöryhmissä? On, mutta mä en tiedä, onko se henkilöstöryhmä, mikä siihen vaikuttaa, vai enemmän se, että mitkä on ne motivaatiotekijät erityyppisillä ihmisillä. Että tavallaan löytääkö outletin sille omalle intohimolleen. Että tavallaan sitä kautta, että jos nauttii siitä, että pääsee puhumaan mahdollisimman monen ihmisen kanssa ja on lavalla tai pääsee matkustamaan maailmalla, niin mikä on se outletti sille, joka sitten ehkä niin kuin myynnissä vaikka pääsee tekemään sen tyyppisiä tehtäviä. Että sä pääset olemaan monenlaisten ihmisten kanssa päivittäin tekemisissä ja tavallaan sille sosiaalisuudelle on vaikka hyvä outletti sitä kautta. Ja toisaalta taas, että ihmiselle, jolle tommonen työ niin kun vie sitä energiaa, niin todennäköisesti silloin se ei ole paras mahdollinen paikka. Ja se ei tavallaan tuo sitä motivaatiota eikä merkityksellisyyttä. Kyllä. Vaan se saattaakin olla enemmän se, että mulla on niin kun tosi selkeä tehtävän kuva, joka on säännöllinen 8-4 tai 6-2 tai mitä se kullekin on. Ja mä tiedän, mitä mä tuun tekemään joka päivä, ja se luo merkityksellisyyttä ja tyytyväisyyttä. Niin. Et enemmänkin ehkä se, että mitkä on ne tekijät, mitkä vie energiaa, mitkä antaa energiaa, on hyvin erityyppisiä eri henkilöstöryhmillä. Kyllä, kyllä. Ja varmaan juuri tämä persoonallisuus liittyy siihen tosi vahvasti. Et me ollaan erilaisia, meillä on erilaisia motivaatiotekijöitä, että joillakin on sisäinen motivaatio, joillakin ulkoinen ehkä semmoinen tärkeämpi driveri. Mutta tuo energia on mun mielestä aika kiinnostava näkökulma just tähän, että mikä... Milloin, minkä asioiden jälkeen itse tuntuu, että on niin kuin voimaantunut olo ja mikä sitten taas niin kuin imee energiaa paljon. Joo. Ja toki kaikilla varmaan on molempia puolia töissä. Et niin kuin, tuskin kenelläkään on niin kuin joka ikinen hetki semmoinen olo, että jes, nyt mä teen just sitä, mitä mä oon tullut tälle tekemään. Et kaikilla on myös niitä työtehtäviä, jotka tuntuu välillä tylsiltä tai jotka vie sitä energiaa. Mutta jos niitä alkaa olemaan iso oma työtehtävistä tai iso osa siitä, niin sitten se alkaa keikahtaa väärälle puolelle, että kyllä se iso osa pitää tuoda sitä energiaa, ja sitten kestää nekin, mitkä imee pois.
Aivan, aivan. Ja aina pitää mielessä, että minkä takia siellä töissä ollaan, että tietyllä tapaa sehän ei ole niin kuin viihtymispaikka, mutta jos töissä viihtyy, niin sehän on tietysti hienoa sitten siinä ohessa. Jotenkin tuntuu, että niin kuin esimiehelle aika paljon niin kuin on haastetta siinä, että osaa sitten nähdä sen oman porukansa ne motivaatiotekijät ja mikä kullekin on merkityksellistä jotenkin sitten ehkä lähteä tukemaan sen henkilön töitä ja sitten positiota sitten siihen oikeaan suuntaan. Just näin. Siinäkin palataan mun mielestä taas sen keskusteluyhteyden äärelle, niin. että uskalletaan puhua niistä ja sitten toisaalta kun elämäntilanteet vaihtelee ja kun ihminen kasvaa ja kehittyy, niin ne voi pikkasen muuttua myös ne tekijät, mitkä työ on voimaa ja mitkä tuntuu hyvälle. Niin. Että uskalletaan puhua niistä ja tuoda niitä esille, koska se on ainut keino myöskin vaikuttaa. Niin. Ei esimiehelläkään ole mitään kristallipalloa, mistä se näkee, että mitä jokaisen päässä liikkuu, vaan kyllä se täytyy niin kuin keskustelun kautta tulla. Niinpä. Niin ja sitten toi, mihin viittasit, että pystyy sitä elämäntilannetta huomioimaan, että meillä on erilaisia tarpeita ja erilaisia voimavaroja sitten eri kohdassa elämänkaarta ja sitten tietenkin voi tällaisia tiettyjä elämän kriisejä tulla sitten ihan kullekin, niin että pystyisi uskaltaa kertoa niistä ja sitten katsoa, että miten nyt tästä mennään eteenpäin. Mm, kyllä. Kyllä se on tavallaan niin kuin se, että ymmärretään se, että motivaatio on aaltoliike myöskin tavallaan työelämästä kautta. Että jos on jotain isoja asioita meneillään tällä hetkellä omassa henkilökohtaisessa elämässä, niin totta kai se heijastuu töihin. Toisaalta se voi työ voi olla se nimenomaan se niin kuin paikka, missä saa hengähtää silloin ja nimenomaan se tuokin sitä motivaatiota, mutta toisilla se voi taas kääntyä niin päin, että silloin pystyy tekemään vaan sen pakollisen. Eikä yhtään enempää, koska niin paljon voimavarat menee sinne yksityiselämään. Ja sitä se elämä on, sellaista tapahtuu kaikille ja siihen löytyisi ymmärrystä. Kyllä. Ajatteletko niin, että on jotakin sellaisia työtehtäviä ylipäätään, millä ei olisi mitään merkitystä tai johon ei voisi löytyä semmoista niin kuin sisäistä tai ulkoista motivaatiota? En usko, että on yhtään sellaista työtehtävää. Että kyllä jokaisella ei niitä tehtäviä olisi olemassakaan. Niin. Jos siinä jotain merkitystä olisi. Ja uskon, että jokaisesta on myös löydettävissä se sisäinen motivaatio. Joo. Et koska ei niin kuin ulkoisen motivaation lähteillä, niin se ei pitkään säily se fiilis kyllä siellä töissä. Et kyllä se täytyy tulla muualtakin. Kyllä. Ja vähintään siitä yhteisöstä ja niistä ihmisistä. Et sillä hetkellä, kun se tuntuu, että se työ ei tunnu miltään, niin sitten ainakin saa voimaa niistä ihmisistä siinä ympärillä. Niinpä. Mä muistan itse kerran olin jossakin matkoilla ja siellä oli joku tämmöinen kellotorni tai joku muu, mihin piti mennä semmoisella hissillä. Ja siellä oli yhdellä henkilöllä tehtävä, että hän niin kuin kuljetti sitä hissiä koko ajan niin kuin ylös ja alas. Ja voisi kuvitella, että se saattaisi olla yksitoikkoinen työ. Mutta tämä mies oli tehnyt siitä sellaisen niin kuin todella kivan jutun niin, että hän otti kontaktia aina niihin ihmisiin, jotka tuli siihen hissiin ja puhui eri kieliä ja heitti vitsiä. Ja siinä syntyi sellainen niin kuin tosi kiva tunnelma ja varmaan hänen itselläänkin oli semmoinen niin kuin kiva olo siitä. Et uskon myös itse, että jokaisesta työstä niin sä voit itse sitä tuunata vähän siihen suuntaan, että se on niin kuin kivaa. Just näin, tuoda omaa persoonallisuutta siihen peliin. Että muistan itse kanssa kuulleen esimerkin, jossa JF Kennedy oli ollut käymässä NASAn toimipisteellä joskus 60-luvulla ja hän oli tavannut siivoojan käytävällä ja kysynyt, että minkä takia siivooja on siellä töissä. Ja tämä siivoja oli kertonut, että hän on täällä sen takia, että me lähetetään ihmisiä kuuhun. Niin. Niin tavallaan se, että löytää sen polun, että mitä mun työllä on merkitystä siihen, että ihmiset lähtee kuuhun. Joo. Se on aika iso missio tavallaan, että minkä takia hän on töissä. Että jos sen sieltä löytää, sen polun, niin. Kyllä se aika paljon merkitystä työ. Kyllä. Hei, kiva kun tulit tänne, Anni, meidän vieraaksi. Mä olisin ihan lopuksi vielä sulta halunnut kysyä sellaista, että mikä sulle on merkityksellistä työssä ja elämässä ylipäätään? Elämässä ylipäätään merkityksellistä on niin kuin merkitykselliset ihmissuhteet, jotka on mun lapsen ja mun perheen ja työkaverit ja ystävät muuten. Että se on ainakin yksi semmoinen iso merkityksellisyyden lähde. Työelämässä ehkä se on myös se, että mä koen, että mä pääsen toteuttamaan itseäni, mä pääsen käyttämään omia vahvuuksia, omaa outletin sille luovuudelle, mikä musta asuu. Niin. Ja tavallaan saa koko ajan haastetta ja pystyy haastamaan itseänsä, niin se on kans niin kuin yksi merkityksellisyyden tekijä. Ja toisaalta sitten se, että mä koen, että oman tehtäväni kautta mä oon osana muuttamassa suomalaista työelämää niin kuin
uudenlaiseen tekemiseen ja suuntaan, niin se tuntuu aika mielenkiintoiselta. Loistavaa, kiitos. Itse ainakin olen saanut tosi paljon tästä keskustelusta ja onnea ja menestystä edelleenkin niin kuin sinulle jatkossa ja sekä sitten Framerille. Kiitoksia. Teistä varmasti kuullaan vielä. Meistä varmasti kuullaan. Niin. Kiitos sulle, oli tosi kiva jutella. Joo.